Tänään me lähdetään kokeilemaan ammuntaa. Ihanko totta? Hei, minä kuulen, mä jo eeltä. Minä tuun perässä. Mitä ihmettä sinä, Mallu, teet? Harjoittelen. Voi Mallu sinua. Meidän piti lähteä kokeilemaan ammuntoa asseilla. No oisit heti sanonut. Voi ihme, mikä tussari. Tämänkö sitä näin vaan? Näinkö sitä ruvetaan vaan? Oi vitsi. No, hei, otahan vähän. Ai mitä? No niin, nyt on Mallu valmiina ampumaan. Annahan männä. Kato, ottahan, mitä sitä tulloo. Niin tuonne piti se sormi laittaa. Herra jestas. Kyllä. Kokeillaanhan vielä toisen kerran. No niin, nyt on Anskun vuoro. Ansku osasi ladatakin ihan oikeesti. Okei. Lähtiköhän se sinne päin? Mennään kahtomaan. No niin. Hyvinhän tuossa. Katsotaanpas. Hoi! Tässä on Mallun tulos. Kato, kympin ruuvussa, ei kun ringissä on kaikki. Ja mites Ansku? Hei Ansku, me molemmat mentiin kymppiin. Ollaan me kyllä aika kympi tyttöjä. Jee! Hyvä, hyvä. Hyvää viikonloppua. Moi moi!